Täällä mä katson tän vielä. Valta näyttää Heikki. Jaltamalla kaksi. Tämä toinen semifinaali tässä ruskean mustaveren sarjassa käyty. Voittajana Miika Sumato, Finn Fighters Jr. Ja sitten tämä kaksi. Tommi Könkäs, Oulun Kamppailun klubi. Ja Mikko Pouru, Finn Fighters Gym. Siniveisten raskaan sarjan toinen semifinaali ottelu. Ja nyt tässä ennen finaaleita, viimeiseen finaaleita tulee sitten lepoaikoja, joten kuulutellaan nuo kolme viimeistä ottelua sitten pienen lepoaikojen jälkeen. Mutta sitten ennen tosiaan käymme vielä purppuna myös raskaan sarjan siihen finaaliin. Jalat ja strappi nousee ylös sieltä. Aja vaan lisää sinne suuntaan.
5 jäljellä, 0-2. Ja tämä neljä finaali on käytös. Voittaja Oskar Svels ja Suomen mestari Purppurevyn alihäisteetään puolikon sarjassa. Teemu Sikonen Kuopion kertoo Factory vastaan Onni Kaupunen Skeleton Wrestling. Ylille ja jalkoihin. Nyt ollaan Perttu tarkasti sen kanssa. Heikki voi sisään ja ottaa nyt. Heti lähtee vetää kaadi, kun tulee paikka. 3.5 jäljellä. Omia ratkaisuja. Ja tämä 2 ottelun voittaja Tommi Köngäs Olkaupan klubi. Hän etenee tästä finaaliin ja Mikko Poorulle sarjan bronssia. Heikki 3.15 jäljellä. Minusta ei ollut otteita, mutta ei tullut miinusta. Olisi pitänyt tulla miinusta. Töitä.
40 sekkaa Perttu, sitten vaan tarkasti, oot kakkosen johdolla. Ei pienellä riskillä voi ottaa, 40 sekkaa enää, 40 sekkaa. Mitä mennään? Vauhilla ohi, vauhilla ohi. Liikettä vaan. Toi on vielä pakko. Kaikki peuttien nyt. Käännä. Laitit kaksi sekkaa Heikki, riskillä vaan. Riskillä vaan, liikettä vaan. Huolen vaihtoja. Eli viimeisiä otteluita kohta viedään, mutta tosiaan tässä on lepoajat vielä